Thermisol Platina-lattia on erinomaisen tehokas ratkaisu lattioiden eristykseen. Se sopii erityisesti matala- ja passiivienergiatalojen alapohjaratkaisuihin. Eristeen asennus työmaalla sujuu helposti ja nopeasti, sillä levykoko on tavanomaista suurempi. Levyn mitat ovat 1200 x 2000 mm. Ennen eristeiden asennusta salaojituskerroksen sepeli tasataan huolellisesti. Sepeli levitetään tasaisesti kaikkialle, jokaista nurkkaa myöden. Sepelikerroksen tasaisuus varmistetaan vielä tarkistusmittauksella. Sepelin levityksen jälkeen ladotaan eristelevyt paikoilleen. Asennettavan levyn paksuus on 100 mm. Platina-eristelevyt ladotaan tiivisti kiinni toisiinsa, jotta kylmiä kohtia ei jää. Maanvastaisen alapohjan reuna-alueilla ei tarvita lisäeristystä, kun eristepaksuus on 200 mm tai enemmän. Rakentaminen nopeutuu, kun pohjatyöt voi tehdä samaan tasoon. Eristelevykerroksen päälle ladotaan toinen kerros platinalevyjä limittäin. Limittäinen asennus takaa sen, että rakenteesta tulee tiivis. Oikea eristevalinta ja huolellinen eristelevyjen limittäinen asennus vähintään 2 kerrokseen on lämpö- ja kosteusteknisesti erittäin tärkeää. Tällä eristysratkaisulla saavutetaan matalaenergiatason ratkaisu maanvastaisessa alapohjassa. Oikein toteutetulla ja riittävällä lämmöneristyksellä saadaan energiahäviöt kuriin ja asumisviihtyvyys paranee, koska kylmyys ja vetoisuus poistuvat lattioista. Thermisol Platina-eristeiden valmistusmateriaalina käytetään grafiittia sisältävää neopor-raetta, jonka eristysominaisuudet ovat ylivertaiset. Platina antaa enemmän vähemmällä. Sillä saavutetaan jopa 25% parempi energiatehokkuus kuin perinteisillä eristeillä. Thermisol Platina-eristelevyä on helppo muotoilla esimerkiksi sahaa apuna käyttäen. Eristeen helppo työstettävyys on tärkeää erityisesti alapohjassa, johon tulee paljon erilaisia putkistoja ja läpivientejä. Eristekerroksen läpäisevien putkien kohdat tiivistetään lopuksi vielä saumavahdolla. Thermisol lattiaeristeiden hyvä lämmöneristyskyky säilyy koko rakennuksen käyttöiän. Tiivisti toisiaan vasten asennetut eristeet estävät myös mahdollisen kapillaarisen veden nousemisen rakenteisiin ja edelleen lattiapinnotteisiin. Kunnollinen lattiaeristys estää siten homeongelmien syntymisen alapohjaan. Platina-lattialle on myönnetty VTT-sertifikaatti ja se kuuluu M1-päästöluokan eristemateriaaleihin. Matalaenergiatalojen rinnalle ovat nousemassa passiivitalot, joiden lämmön eristävyys on huippuluokkaa. Suomen oloissa, talvesta riippuen, passiivitalon lämmitykseen tarvitaan ulkopuolista järjestelmää ainoastaan 2–3 kuukautta. Erinomaisen eristetehon ansiosta platinaeristeet sopivat oivallisesti matala- ja passiivienergiatalojen lämmön eristeiksi.